Niin kuin näkyy, me olemme Eskon YouTube-kanavalla, mutta Esko ei näy missään. Sen sijaan täällä on minä ja joulupukki. Ja mun on pakko nyt pukki sanoa, että mulla ei hajuka, missä Esko on, mutta mä sain Eskolta valtuudet tulla tähän niin sanotusti hänen pallilleen, vaikka omalla istuimella istun, ja haastatella joulupukkia. Joo, tämä, se on se Eskokin niin kiireinen, että mikä ihme siinä on, että aina kun joulupukki on tullut käymään, niin se Esko on jonnekin kadonnut, että hyvin, hyvin kummallinen ja hyvin omituista, että miksei se pysy ollenkaan paikoillaan. Niin, ehkä hän on mennyt pelaamaan vielä myöhään silloin tennistä. Se on paljon mahdollista, tai sitten mennyt kokeilemaan tätä uutta lajia. Padelia ehkä voi olla semmoinen. Hei, miten sun kohdalla esimerkiksi tämä joulu ja varsinkin nyt korona on villi ja niin poispäin, niin uskaltaako se pukki lähteä reissuun? Kyllä se tiettyjä varotoimenpiteitä siinä ilman muuta tulee, että pukinkin on ikähuomioon, että otettava tämmöiset rajoitukset huomioon ja koitettava elää niiden mukaan. Aivan, ymmärrän kyllä todella hyvin. Miten kun puhutaan aika paljon siitä, että se joulupukkina oleminen, varsinkin sun duuni miellyttää maailman lapset, viedä lahjat, onko se rankkaa, onko se vuorokaus rankkaa homma, kun sä joudut vuorokaudessa käydä aika monessa paikassa? Kyllä tietyllä tavalla se on rankkaa, mutta se on myöskin palkitsevaa ja mukavaa kaiken puolin, että kyllä, pukilla on omat konstinsa siihen ja pukilla on apureita niin paljon, että pystytään tämä asia hoitamaan tosi helposti ja hyvin. Se on, hei, menee sillä lailla, ettei mitään ihmeellistä. Missä sä oot nyt tällä hetkellä ja mitä sun tämän illan suunnitelmiin kuuluu? Lähdetkö tänä iltana vai huomenna aamuna? Pukki on, niin kuin tästä taustalta näkyy, niin pukki on täällä Rovaniemen joulupukin pajalla, joulupukkikylässä ja minut kutsuttiin tänne, koska pukki halusi tämän yhteyden aikaiseksi, tässä on taustalla näkyy tämä kuva, missä joulupukki tällä hetkellä on. Kyllä, ja oliko se näin, että tiedätkö sä vielä, että lähdetkö tänään illalla reissuun vai mennäkö huomisen aamuun? Joo, tämän joulupukki jättää kyllä salaisuudeksi. Ja mikä on joulupukin lempijouluruoka? Jaaha, kyllä mä sanoisin, että se menee ehkä kinkun ja joulupuuron nurkille. Näillä nurkilla se pyörii. No se on kyllä ihan viisas. Aamu alkaa aina puuralla, se on hyvä juttu. Hei, kuule, normaalisti Esko niin kuin pitäisi tässä loppupuheet, koska tämä on hänen kanava. Mä oon nyt vähän niin kuin isolla tuolilla tällä hetkellä, mulla on paineita, mun pitää viihdyttää Eskon kaikkia faneja, ja tämä ei ole jollinkaan helppoa, varsinkin kun pukki on toisessa päässä linjaa, niin kerropa vielä Esko TV:n faneille, ja vaikka munkin Petteri Kallosen YouTube-faneille jotkut terveiset. Kyllä, hei, kaikille hyvää ja rauhallista joulua, ja ennen kaikkea viettäkää se mahdollisimman näin koronavapaasti ja ettei tauti leviäisi lisää, niin kaikille hyvää joulumieltä ja rauhaa tehkää niiden lahjojen kanssa sillä tavalla, että ei nyt tehdä niistä niin kauheita souta kuitenkaan. Kyllä. Hei, tää oli ilo saada jutella sun kanssa, pukki. Mä kerron Eskolle heti, kun mä hänet saan jossain vaiheessa kuvaruutuun takaisin, että pukki kävi täällä ja hän juuri missasi. Okei, joo, se on toi Esko semmonen, mutta tehdään tällä tavalla. Palataan. Näin tehdään. Hei, kiitos sulle ja hyvää reissua ja hyvää jouluaattoa. Kiitoksia oikein paljon, Petteri, sinulle. Kiitos ja no, hei. Niin. Morjes. Se oli joulupukki. En olisi kyllä uskonut. Mitäs täällä? Missä sä olit? Tajuut sä, että tässä äsken oli joulupukki meidän vierana? Itse asiassa mun vierana. Ja eikä. Mun piti yksin hostaa häntä. No missä voi. Sä olit siihen aikaan? Ei, missä kun mä kävin katsomassa nuo jouluvalot ja viemässä roskat tuossa noin, että saadaan kotisiistiksi. Niin
Mitä? Joo, siis solvukki kävi vai? Siis kaikki se, sä niin kuin tiedostin, että yhtäkkiä sun kuvaa yhteys jotenkin pätkäs, tuli joulupukki, ja sitten mä ajattelin, että no hitsi, mä haastattelen joulupukkiä sit mut Esko enää missä, mutta me tehtiin jo pukikaan jaksopurkki, ja se meni ihan hyvin, ja kyllä mä luulen, että pukki kyllä tiedosti jotain, että Eskolla on jotain muuta meneillään siinä. Ei pahus, ei ole, mä voi, tää on mun yleensä mulla käy juuri tällä tavalla. Että niin, ei ole ensimmäinen kerta. Ei ole ensimmäinen kerta, mä oon monesti käynyt niin kuin naapurille viemässä joululahjoja, eli sillä välin on joulupukki käynyt. Se on kyllä, joo, siis toi on niin kuin huono ajatus kyllä, mutta siis, no mut hei, pukki tietää kyllä, ja pukki osasi kyllä sanoa, että me olemme molemmat olleet aika kilttejä, tai todella kilttejä, ja antoi meidän seuraajillekin todella hyvät joulun toivotukset, ja muutenkin mä sain häneltä kysyttyä aika mielenkiintoisia kysymyksiä, sä näet varmasti ne jälkeenpäin sitten. Kyllä, mä katselen niitä jälkeenpäin, niin sä oot varmaan tallentanut sen. Joo, siis totta kai. Mä periaatteessa vähän niin kuin valtasin sun kanavan hetkeksi aikaa. Okei. Okay. Ei mitään. Tää sopii vallan mainiosti, mutta hieno hommeli. Hei, niin ei mitään muuta kuin joulua kohti ja porukka viettäkää. Hän nyt ihan kiva mukava joulu, varsinkin kun tulee nyt näin luminen joulu ilmeisesti koko Suomeen. Juuri näin. Kiitoksia ja palataan, moi. Palaan, moro.